Siinä sen jälkeen lyö mikrofoni päälle, tästä lähdetään ja Ojarannalla on tuon lähdön kanssa pieniä ongelmia, mutta sitten kun hän vauhtiin saa autonsa, niin sitten mennään. Paara ottaa ykköspaikan, Kaitajärvi kakkoseksi ja nyt katsotaan, Viitala ottaa sieltä hyvän startin myös, Lintukanto tulee niin ikään mukaan tähän, Lähteenmäki ja nyt on Lähteenmäki ja Ojaranta siellä, Suomen mestaruuskaksikko on siellä rinta rinnan, kumpi vetää tästä pidemmän korren, Lähteenmäki tietää, että nyt pitää Ojarannan päänahka ottaa, on siellä ulkopuolella, mutta ei pysty tällä hetkellä Ojarannalle mitään, mutta nyt menee sitten sisälle, koittaa sieltä, Peltonen seuraa hyvin tilannetta ja pääseekö sieltä, siinä on sitten Pärssinen, jää vähän tuossa lähdössä nyt jalkoihin, lähti kakkosruudusta, mutta ei pysty puolustamaan asemia, Veeti Vaaralta aivan ilmiömäinen startti, mutta nyt seurataan sitä Lähteenmäen ja Ojarannan välistä myös kamppailua, ja se on tällä hetkellä Ojarannan Heini ja Lähteenmäki. Siihen tulee vielä yksi auto väliin, siellä on Viitala välissä.